No niin, se on torstai 5.6. Mä päässä aloittaa tää selviytyjä turnaus tai tää juttu. Niin aloitetaan katsoa ekan tästä, että Keitti on ensimmäinen. Me otan tällä ruletilla nämä, ketkä on vastakkain. Me on kuvannut kaikki jo. Me on järjestyksessä kaikki ja me on kuvannut ne. Niin otetaan ruletilla, ketkä on vastakkain. Ja niin. Ja eli Kate ja Steve. Ja nyt, ennen kuin, tai nyt kun tämä vaihtuu, no niin, me selitän vähän säännöistä. Eli me lähdetään sellainen, että kun selviytyy, se on vähän vaikea, kun se on oikeastaan skini, että ei ole mitään niinku eri juttuja, niin me otan sellaisen, että me lasketaan loppupisteet, kuinka paljon on. Ja mapille ei ole mitään väliä, mikä mappi tulee. Mutta loppupiste lasketaan sellainen, että kuinka paljon tulee matsista pisteitä ensinnäkin. Eli sanotaan, että vaikka 17 500 tulee pisteitä. Niin se plus sitten jokaisesta embleemistä tulee tonni, eli mitä parempi se on. Pronssi 1000 tai ei mikään, niin 0, pronssi 1, hopea 2, kulta 3 ja iridesen 4. Eli siitä voi tulla maksimissaan 12 lisää, joo 12. Niin, eikö vittu, onko se vielä enemmän saatu? Eikö 12 se on? Ei kai, kun se on vittu 16 maksimi. Niin 16 voi saada lisää. Ja me käytän jokaisella saman bildin, eli just tää Virgin Look Forever, Wake Up, Adrenaliini ja Alerti. Koska me ajattelin tähän ensimmäisen ottaa, me pelaan Adeptit, me en jaksa joka vitun tyypillä vetää, tai vedän Adeptit, kun pelaan niillä omilla perkeillä, niin me en jaksa joka vitun tyypillä vetää omilla perkeillä näitä pelejä, niin me otan tähän ensimmäiseen kierrokseen tämän saman bildi kaikille, ettei kukaan saa mitään etulyöntiasemaa siitä. Ja sitten kun mulla on Virgin Look Forever, niin mien lasken niitä pisteitä, mitä tulee siitä, vaan ne base-pisteet, mitä tulee matsin jälkeen. Eli jos me vaikka vedän, siinä saattaa käydä sellainen, että me vedän jossain pelissä 13 tonnia kuolen, toista me vedän 20 tonnia. Mutta siinä ensimmäistä, minkä me vedän, niin me osaan 4 tokenia, niin mulla on 26 yhteensä. Ja sitten siinä toisessa me en osaan yhtä tokenia, niin mulla on 20 vieläkin. Niin ihan vaan sen takia base-pisteet, ei lasketa tokenipisteitä. Ja me en myöskään laske noita, jos me laitetaan jotain offeringeja, niin kuin jotain pisteofferingeja, niin niitäkään me en laske. Tai sitten jos tulee matsi jotain pisteofferingeja, niin niitäkään me en laske. Se on pelkästään base-pisteet. Ja siinä oli oikeastaan 3 minuuttia tuli seliteltyä, mutta joo, Kate ja Steve, Kate ensimmäisen vedetään Nurse vastassa ja Hawkins mappina. Siinä on 3 muuta Katea mukana. Ja joo, siis me tykkään tästä Katie-skinistä, mikä mulla on saatana. Ihan vitun vähän vaatteet päällä. Näistä tulee yhteensä 12, plus sitten yksi selviytyjä jäi yksin, mutta me kuitenkin laita senkin videon, koska me on pelannut sen pelin, niin me laita sen sellaisen ylimääräisenä, vaikka niinku bonusvideona. Ja nyt kun murhaajat on vedetty, ensimmäinen kierros, niin me vedän näillä selviytyjiltä ensimmäisen kierroksen. Ja sitten aletaan sen jälkeen sitten vetämään murhaa sitä toista kierrosta. Tästä tulee kyllä aika monta video. Sen takia mulla on Twitchistä tauko, koska mulla tulee näitä Day by Daylight-videoita päivittäin. Itse asiassa mie saatan tehdä sellainen, että mie laitan 2 videoa selviytyjen video päivässä, koska näitä on niin helvetisti. Niin sen takia 2 selviytyjen video päivässä. Toinen tulee vaikka 11 päivälle ja toinen tulee 7 päivälle.
sellainen olisi ihan jees tehdä. Koska kuitenkin miettiä, että 13 video tulee, niin me ei iske se feiliksi sit siihen, kun me teemme näistä selviytyistäkin samanlaisen sen turnausbräketin, niin me ei iske se feiliksi sit siihen ekstra videoksi. Koska näitä tulee 6 video. Onko se 6 videoa? Vittu, 12. 12 videoa 6 päivässä, tai 6 päivässä, kun 6 päivänä itse asiassa, 2 päivässä. Niin tässä nyt menee editoimissa jonkun verran aikaa. Me kotot tänään se on tehty suurimman osan. Niin. Katsellaan kuinka pitkälle me päässään tässä. Tulee varmaan puhuttu koko päivä. Joo, nyt me saatiin ruini pois. Se sai ton toisen kerran kiinni, 2 keittiöä ja 2 kertaa kiinni. Kaksi geneä, kohta 3 geneä ollaan saatu. Kohta 3 geneä ollaan saatu jo. Se oli ihan mielenkiintoista, kun aloitin tän, niin me pääsin olla rank 6. Ja nyt me on rank 3. Ja sitten, mitä mulla oli pisteet, kun mä olin just laittanut pisteet tossulle mun mielestä, koska. Mie aloitin tätä kuvaamaan heti noitten murhaajan ensimmäisen kierroksen jälkeen. Ja mun mielestä, kun mä vedin kaikki murhaajat läpi, niin mie laitoin tossulle pisteet. Mulla jäi joku, sanotaan 30 tonnia tai jotain. Niin. No, Dwightista sen näkee, kun laskee ne pisteet yhteen. Niin sen jälkeen, kun meillä on bossille pisteet, me aloitellaan näillä selviytyillä. Ja sit me tein ihan näitä selviytyjä tehtäviä. Mie en saanut paljon paskaakaan tehty näitä tehtäviä selviytyillä. Et mie sain... Tossa oli tuo, kun mie ottaisin alas, mutta se nurse olikin siinä saatana. Lähti vissiin mun perään. Joo. Sit se pinkkas ohi tosta. Pääs takas sinne ylös. Niin. Me aloin tekemään niitä tehtäviä. Me sain vissiin 5 tehtävää tehtyä. 5 tai 6 tehtävää. Niin tänään kun tuli tuo viimeinen peli, niin mulla oli 970 tonnia. Eli me pelasin vaan 25 peliä ja 970 tonnia. Se on niinku melkein 40 tonnia per peli. Se oli kyllä ihan mielenkiintoista. Mielenkiintoista. Pääs laittaa melkein 1 000 000 pisteitä possulle, niin saadaan possulle. Me kyllä koitan vielä saada lisää sille possulle pisteitä ennen kuin alkaa kuvaa lisää, koska seuraava kierros tulee noissa murhaissa olemaan tollanen vähän erilainen, että saa käyttää parempi jättämäni, niin mun pitäisi se BPQ3 saa siitä. No tossa. Sait on ensimmäisen keitin 3. kerran kiinni. Tarina ja minä ei ole vielä jäänyt kiinni kertaakaan. Mä kyllä pelasin sellainen aika varovaisesti nämä pelit. Ja sitten jotkut pelit onnistu hyviä ja jotkut onnistu huonosti. Ja tuutte näkemään jotkut pelit, miten ne menee ihan vitu huonosti. Tossa oli tuo, kun me luulin, että se vittu blinkkaa tonne saatana pallet toiselle puolelle, niin se vittu blinkkasikin tohon ovelle ja onneksi ei pystynyt enää lyömään siinä saatana. Sitten tossa me jää kiinni, mua olisi pitänyt vaan hypätä se pallet yli hypätä, mut me luoti siihen, kato, kun me huomasin, kun me lähdin juoksemaan tonne, niin me huomasin, kuulin, että ei vittu tuo 1,5 keskellä korjaa, niin emme halua sinne juosta. Koska sit se lähtee niitten perään ja sit se on taas alusta, että meillä menee kiinni ja joudu koukkuun, koska me ei saa kuitenkin jää trendiin siitä, kun mut nostetaan. Tuo vituttaa just noissa joissain, mitkä tekee sellaan, että niitäkö jahataan, niin sit ne, jos ne kuulee jonkun geneään, niin ne juoksee sinne genelle, että se murhaa lähtis niitten perään, ketkä siellä korjaa.
Tässä vielä katsoo, että vittua, ei kai tää nurssa saatana ala kämppimään. Ja sit vielä katsoo, ai vittu se menee tonne. Vitun paska blinkki. Se koette blinkata tuon seinän läpi suoraan sinne portille, mut se blinkkas vähän väärään kohtaan. Niin. Se ei päässyt mihinkään siitä. Sit me katsoo, että ei vittu se lähtee ton perään. Näytää, että tuo yksi tulee nostaa vai aukaako se vaan portin. Ja se lähtee tuon karina perään. Ja sitten me katsoo, että vittu, nyt se juoksee suoraan sitä kohti. Sitten tuo keitti lähti tänne päin. Löi sitä keittiä. Keitti lähti portille päin. Tuli toinen vaihe. Sitten me katsoo, että tulee se vittu tarina. Ei, kun se juoksee portille. Sitten se kääntyi tosta ympäri. Keitti kaatui. Sitten me ajattelin, että ei vittu, nyt se lähtee sen perään, koska... se kaatui noin lähelle, mutta onneksi ei lähtenyt. Niin sitten tarina juosi täältä nostamaan minut. Mulla oli kuitenkin se adrenaliini. Ja jos me jotain adrenaliinia haluisin, tai haluisin, emme kyllä halua, mutta jos jonkunlaisia muutoksia siihen tulee, kun porukka on tuolla sanonut, että vittu adrenaliini pitäisi tulla jotain sellaisia muutoksia, ensinnäkin, että se ei hiilaa enää. Että siitä tulee pelkästään speed boosti. Niin kuka vittu ottaa adrenaliinin, mikä aktivoituu vasta pelin lopussa? Tässä me katsoin, että vittu, jos sulla on nurse calling, niin sen takia me ootin, että se tulee tänne ylös hävisykkeen. Piti ottaa varon päälle, kuitenkin. Niin, jotkut on sanonut, pitäisi ottaa se hiilaus pois, ettei se hiilaa sitä yhtä helsteittiä. Niin, kuka vittu ottaa adrenaliini, jos siellä pääsit vittu käyttää sprintpursti 6-7 kertaa pelissä ja adrenaliini pääsit käyttää yhden kertaa. Tos mie näytin tuolle tarinalle, että kun tuo nurse potki tuon tai tuhosta palletin, niin mie näin sen, niin mie näytin, että se on tuolla ja sanoin, että tuu tänne päin, niin tuolla portti. Koiti olla tällainen. Tässä oli hyvä, kun me juostiin tonne, ei vittu piiloon, se on tuo portti. Nyt se lähti. Selvittiin ja nyt me voin ottaa ton lapun, kun me laskin ne pisteet tossa, niin... Ne... Tuo ette ehkä nää, kun me meni aika nopeasti, mutta me pysäytin ne kuvat itselle, että me pystyy laskemaan. Niin, keitillä tuli 11 embleemeistä plus 19 348. Eli yhteispistemäärä 30 348. Me voi ehkä laittaa se tohon loppuruutuun vielä sen. Valkoisella tuohon ylös sen kokonaispistemäärin. No niin, sit vaihdettiin Stevie. Stevie vaihdettiin ja... sen takia me otin nää pisteet tälleen, koska... Jotkut pelit saattaa mennä ihan vitun hyvin, että... Me saa helvetit pisteitä. Jonkun 25 000. Mutta me kuolen sen pelissä. Ja sitten me saan embleemeet kuitenkin 3 iridesenttiä yhden jonkun hopeista tai jotain sellaista. Niin minusta se on paljon parempi kuin sellainen, että me vedään sanotaan 26 000 ja selviin. Mut sitten saa kunnon embleemeet. Minusta se on paljon parempi se, missä saa sen tuplapipin ja sitten kuolee, kun se, että selviää ja saa pippauksen pelkästään. Ja se on vitun vaikea sellainen, murhailla se oli helppo päätellä kummalla me pelasin paremmin. Mut selviytyä se on vitun vaikea, niin sen takia hapa pistettä takia. Kummalla tulee paremmat pisteet ja sitten parempi peli sellainen yhdistetty. Niin sit muita juttuja, niin siitä adrenaliinista, niin on sellaisia, missä sanotaan, että ei pitäisi sitä speed boostia tulla. Ja sitten sellainen on ollut, että se adrenaliini pitäisi saada jotenkin pelattua pois murhaan, ettei selviytyä saa sitä adrenaliinia sitten, kun se tulee. Niin nuo on kaikki ihan vitun huonoja tollasia. Ideoita. Ainut hyvä, minkä me on nähnyt ja mistä me on niinku samaa mieltä, on se, että jos sä oot koulussa,
ja viimeinen gene käynnistyy. Tai jos murhaaja kantaa sulle tää viimeinen gene käynnistyy, niin se et saa sitä adrenaliinia silloin. Koska se sopis paljon. Tai se olisi niinku sellainen, mikä tekisi siitä vähän tasaisemman perkin. Tää me huomasin, että tää oli aika hyvä tällainen. Siis minulla oli tässä tuo tehtävä, että minun piti fall from great height while being chased 3 kertaa. Niin sen takia minä hyppäsin vasta nyt tuolta alas, koska me koitin saa sitä vitun chasea päälle. Sitä ei tullut missään vaiheessa. Minä olisin vielä pystynyt juoksen vaikka kuinka autopäivä ympäri. Mutta siinä ei tullut sitä chasea. Me vaan odotin, että chase alkaa. Ja sitten minä hyppää tuolta alas, että minä saa sen. Mut tuo oli aika hyvä tällainen paikka, varsinkin Huntersia vastaan. Joo, tos me huomasin, että potki sitä geneä ja sitten ne oli tässä alhaalla ja sitten näytin, että nyt se on varmaan lähtenyt lähes takas korjaamaton loppuun. Mut joo, tää on, mulla oli ennen hope tässä alerttia, mutta just tuo alertti on niin aliarvostettu. Mä ajattelin ottaa sen, koska silloin oikeasti kun näkee, näkee, mutta sillä niinku pystyy hyvin mindgamekin vetää, kun tietää, mihin se murha lähtee. Tuli hakee lisää, sit me katsoit, vittu, kummalta poltsa tuli tänne ylös. Se ei tullu ylös, kun me koitin taas saa Jason päälle, niin ei se tullu ylös. Sitten me tuli, vittu, no, lähetäis talas. Me koitin mennä tänne katsoa, että mistä on genejä. Koitin katsoa, että ei näy. Sitten tuolta käännösty geneen, niin sitten joo, me lähdetään nyt toiselle puolelle, kun murhaakin on tuolla. Ei kun me meni tästä alas, joo. Sitten se lähti mun perää tossa. Sain Jason, sitten ajattelin, nyt me backiin alas. Sitten ei vittu, se loppuisi Jason. Sitten me jätähän odottaa, että se tulee tänne. Noin. Nyt kun me recroppaatte palletin, niin me saa Jason. Mut se osuu muu silti. Mut mulla oli sen tästä chasein, me saas toisen siihen. Siis olisi ollut helppo, jos mä olisin Hattoni ottanut. Mä en halunnut mitään sellaista niinku etulyöntiasemaa, että Hattoni menee. Tässä me ymmärtiin, miten vitusta Hunter se heittää näin paljon ohi. Tosta heitti, joo. Sitten taas kaadetaan palletti. Sitten se koitti tällaista. Me näin just ton niinku valon. Tein näin. Sitten taas koitti heittää. Sitten meni tähän ja missä vitussa on? Se tuli lyömään. Sitten se tuli jäkkäälle ja hän sai sut kiinni. Sitten me oli sellaan, no tuu sit nostaa. Sitten me katsoin, ei vittu, nuo korjaa geneä, vittu, mua aterilla niin menee ihan hukkaa, saatana. Sitten se potki palletin. Sitten mä vittu nostaa, ei, se lähtee pois. Ja sitten me lähdin ryömittää sitä. Jumalauta, jos tuo saa tuo geneä käyntiin, niin me lähden vittu atrallin, niin heti saatan ampa sen vittu menemään. Sitten me juoksi tänne, aloin tässä UVRs hiilaamaan. Sitten me kuunteli tälleen. Mitä vittua? Tossa on joku hekstoten. Jossain tossa. Mut joo, ihan mielenkiintoinen sellainen. Lukee noita, mitä tuolla sanotaan noista selviytyjä perkeistä, mitä pitäisi merkata. Samaa selviytyjä sanoo murhaajan perkeistä. Noista kyllä adrenaliini on vieläkin, se on niinku koko ajan ollut aika niinku tasainen. Se on niinku, se on vaikka riskin, että te saatte kaikki geneet korjattua, että se hyöty siitä. Wake upikin on hyvä loppupelissä, kun aukoi se portit ja näkee, missä ne on. Tietää, jos on chase päällä, niin tietää, missä ne portit on, kun esim. Chase aika mehin katsoo kuitenkaan niitä portteja. Siellä tietää vähän tarkkaan, missä ne on. Tästä vielä ajattelin, kun ne aukoi loppuu. En 99 siitä. Niin kuin jotkut tekee, 99 tää portin.
en ymmärrä sitä, miten se sellainen. Se heitti ohi ja sitten se nostettiin, sitten niin katsoin, ei vittu, pääseekö ne karkuun. Joo, borrow time. Okei, ne varmaan käännösti ympäri saada, niin kyllä ne pääsee varmaan karkuun. Sitten katsoin, tuo pääs. Sitten sille ei enää noudin, niin tuokin pääs. Sitten ei muuta kuin lähetään. Lähetään tänne portille ja lähetään vittuun, mekin voi ottaa hatchi, jos se haluaa, mutta sitten se mekin tuli sen perässä. Joo, Steven pisteet oli 10 plus 15, 233, eli 25, 233 yhteensä. Eli Kate menee tästä jatkoon. Ja tää oli hyvä, kun meitä toita pelin jälkeen vittu murhaan, niin joo. Ei tarvi enempää sanoa. Rankkaa 20.